Terve, olen Ahto Apajalahti, olen Piraattipuolueen ehdokkaana Helsingin vaalipiireissä vuoden 2011 eduskuntavaaleissa. Toimin tällä hetkellä Piraattipuolueen varapuheenjohtajana ja opiskelen Helsingin yliopistolla historiaa ja siinä se aika pitkälti meneekin. Tällä hetkellä minua kiinnostaa erityisesti se, että millainen on tietoyhteiskunnan tulevaisuus. Onko tietoyhteiskunta sellainen, jossa tietoa pantataan tekijänoikeuksien taakse, vai sellainen, jossa tieto liikkuu vapaasti ja kaikki voi hyödyntää sitä mahdollisimman vapaasti. Ja itse kannatan sitä, että tieto ja kulttuuri liikkuisi mahdollisimman vapaasti ja ihmiset sais käyttää niitä monenlaisilla tavoilla. Sananvapaus on erittäin tärkeä perusoikeus. Minusta kaikilla pitää olla mahdollisuus sanoa, mitä mieltä he on yhteiskunnallisista asioista, myös kärjekkäästi ja myös sillä tavalla, mistä kaikki ei pidä, koska jos ei ole vapautta sanoilla käydä yhteiskunnallista keskustelua, niin sitten sitä käydään vähän väkivaltaisemmin, kuten esimerkiksi nyt viime aikoina tämä Lähi-idän esimerkki meille osoittaa. Tietoyhteiskunta aiheuttaa myöskin murroksen yksityisyyskäsityksiin. Yhä enemmän on teknologioita, joilla valtiot saa tietoa kansalaisista. Yhä enemmän toisaalta kansalaiset myös itse pistää itsestään tietoa nettiin. Ja siinä on erittäin tärkeä kysymys se, että kuka sitä saa käyttää ja mihin tarkoitukseen. Ja tätä keskustelua, yhteiskunnallista keskustelua näistä yksityisyyden suojasta ei voi käydä terrorismipelolla ratsastavien viranomaisten ehdoilla, vaan sen pitää lähteä laajasti kansalaisyhteiskunnan tarpeista. Yleisemmin politiikassa kannatan vapauden lisäämistä, yksilön valinnanvapauden lisäämistä ja kaikenlaisen holhouksen ja kontrollin vähentämistä. Kannatan sitä, että kireet pipot löysätään pikkasen ja annetaan ihmisten toimia niin kuin ne haluaa, niin kauan kuin ne ei vahingoita muita. Vähennetään turhaa säätelyä. Ihmiset on itse omien tarpeidensa parhaita tuntijoita. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että ihmiset pitäisi jättää oman onnensa nojaan, vaan esimerkiksi perustulo olisi todella hyvä ratkaisu sosiaaliturvan, tämänhetkiseen sosiaaliturvin viidakon parantamiseen. Lisätietoja voit käydä katselemassa tuolta nettisivuiltani ahtoapajalahti.fi.